Well. That's 10. Nyt se on ihan ilmasta taakkuja. Ei sinne äkin kalata vaan. Jos siellä on sisällä. Mihin? Mihinkään sisällä. Ei, mut siis tänne päin mennä. Voiko tämän pumpattavaan nukeen heittää niinku kauas vai onko se vaan maahan ettei naama eteen? Eikö se aika lailla sen naama ettei jää? Siinä olisi hyvä tehdä joku hämy. Mä heitän tähän häyt. Joo, mennäänkö reunan? Ai vittu, tää kyllä tulloo tähän väkiin. Tätä täältä kierret. Aivan varmasti muuten kämppi tämä. Tuossa menee tiimi tuonne katon. Tuonne ei päässyt katon, se jäi tuohon maahan. Tuolla lentää yksi. Kierretään täältä. Joo. Antaa nyt ampua. Tuolla on. Vittu tänne ei snätisti ingamaan tuo ukko tuolta katolta. Vittu hengen käy joku 100 metriä ja ne laserin näkyy. Joo. Nadea vois heittää ikkunassa kohta. Tässä on hyvä suojelmassa. Ui vittu, mitä mulle käypi? Hei, koks ammuttu suojat? Täällä on. Ei kuollu vielä. Kohta tullaan tuota Observatorilta. Mä pitää liikkuu vähän. Täältä tullaan varmasti kohta. You've got gas inbound. Safe zone relocated. En mä tarvii vielä liikkuu. No niin, nyt hyppäs joku alas. Tapetaan heti kun tuolla. Ai ai ai. Miksi te on niinku oikein hengää teitä? Mä en tiedä miksi ei puskamalla hit. Onko ollu vielä alueella? Tuolla on. Movement in this area. Tiedätäkö oikealta nyt tultu täältä? Ei pysty. No koodit. Ei oo mask. Eikö mun on mask? No joo, ei pysty. Siinä on 3 ukkoa ollu siinä rakennuksessa. Siellä alle. Mais. Hei vittu, sinä läässä on. Pakko mä nyt tähän alta suojaa. Se on henki pois. Ei puhuta sen äijän vuorelta. Mä ammuttiin tuo... Tuolta päin ammuttiin. Pingst. Hyvä, hyvä. Sitä vasisään, näet sä mitä ehtää. Hyvä ranaatti.
Mä käytän suojaa. Kaasumaskin kaksi kiertää selleen. Jep. Katollako ne? Niin. Joku otti damakeen kaasista. Tuosta ovesta heti oikein. Siinä iski joku tarvit. Ja saatana, no, nyt on paha paikka näkään pidetään ovea. Joo, joku anta nyt, katsotaan, sitten jos näyttää ampumaan. Sinne! Pakko tästä mennä, ei saatana. Ei kerran tosta. Siinä on. No niin. Onneksi lähdin kiertämään.